Aina tähän Jack Parrish on siinä hyökkäistä jäällä. Niinpä nopeasti takaa tulevalla Niskala. Niskala tuo kiekon hyökkäysalueelle. Ja nopeasti saadaan kiekko kuitenkin järjestettyä sinne Selänteelle. Ja tällä tavalla 5-3 vastaan Selänne pyörittää siihen. Laukaisupaikalle Peltonen huitaisee ohi. Siihen pääsee Koistinen irtokiekko. Maatin irtoaa sieltä. Sitten Saku Koivu toiselle puolelle Selänteelle. Aikaan vielä vähän alle minuutti 5-3 vastaankin pelatessa. Ja se maali täytyy tulla. Tuleeko se? Tästä tulee! Selänne tarjoilee, Koistinen naputtaa ja tuleehan se vihdoin ja viimein sieltä se kavennus ajassa. Kun on erää pelattu 2:12, vihdoin ja viimein se murtuu. Ja ylivoima jatkuu 1:22. Ville Koistinen maalintekijä, Selänne napauttaa siihen namusyötön ja nyt päästään poikittaisyötöstä suoraan laukaisemaan. Ja Robert Ees on ensimmäistä kertaa yllätetty. Vielä kerran sama tilanne, Selänteen syöttö ja Koistisen erittäin tarkka laukaus. Ja peli on 2-1 Yhdysvalloille ja siitä sitten lisää herkkua kotikatsomoihin, kun ylivoima jatkuu välittömästi 1:22. Ville Koistinen maalin tekijänä ja se on Koistisen uran ensimmäinen maajoukkueen maali. 7. maaottelu Ville Koistisen Nashville puolustajalle ja näin ollen ensimmäinen maali ja tulee arvokkaaseen paikkaan. Suomi tulee sinne kuuluisalle iholle ja vieläkö siellä nyt tarkistellaan sitten jotakin. Katsotaan nyt sitten vielä mitä epäselvyyttä, onko siellä sitten ollut, menen nyt sanomaan siitä sitten yhtään mitään. Onko siellä maali ollut pois paikoiltaan? No ei tässä nyt auta näitä murehtia ja miettiä. Siellä kuitenkin venäläinen päätuomari kaksikko. Täytyy sanoa, että pojat ovat pistäneet kyllä varsinaisen bolsoin käyntiin siellä tämän ottelun kuluessa kyllä. Ja kyllähän siihen keskelle nyt täytyy näyttää. Ei siinä ole kahta sanaa. 2-1. Ville Koistinen maalin tekijänä ja pikkuisen alkaa niin sanotusti hellankoukku kuumentua myöskin siellä yhdysvaltalaisaitiossa. Toivottavasti se tietää hyvää. Katsotaan vielä uudelleen. No nyt sitä kun tästä kulmasta katsoo, niin se menee läpi verkosta. Eli kyllä se vain näin on, että se meni läpi siitä verkosta. On se totta, se menee läpi verkosta. Eli Suomi saa nyt sitten maalin. Suomi saa maalin ja Yhdysvaltain alivoimapelaaminen jatkuu. En tiedä, sitten sitä ei käyty edes tarkastamassa. Pistäkää nyt samasta reiästä kiekko uudelleen häkkiin. Mikko Koivu tulee hyökkäänsä.